No niin, Chris, se olisi tänään taas pelipäivä ja sulle 900 sellainen liigassa. Minkälaiset tunnelmat näin tämän ottelun alla? No hyvät fiilikset tietenkin. Kiva pelata lätkää ja yritetään pitää ihan normaalina pelipäivä. Monessa mediassakin on ihmetelty sitä, että miten pelaaja voi kehittyä vuodesta toiseen. Niin kuin sun tapauksessa, koko ajan mennään steppejä eteenpäin. Kerro vähän taustoja, minkälaisen työn se vaatii. No ehkä siinä niin kuin sitten kun ikä tulee lisää, niin sitä kokonaisvaltaista peliä pystyy ajattelemaan asioita vähän niin kuin eri kantilta, katsoa ulkopuolelta. Ja ei se kaikki niin kuin itsellä ainakaan pyörittää jääkiekon ympärillä, vaikka kuinka tärkeää se on koko elämän ollut, niin sitten kun päästään hallilta pois, niin pystyy olemaan muissa asioissa. Mutta semmoista niin kuin pelinä ja sitten kun tekee hommia oikealla tavalla, niin kyllä sitä näköjään pystyy kehittymään. Alkukausi joukkueelta oli erinomainen. Joukkueen henki tuntuisi olevan kohdillaan. Kerro vähän, minkälainen fiilis teillä on kopissa? No hyvä fiilis. Voitto tietenkin boostaa vielä sitä itseluottamusta, mutta kyllä alusta asti on ollut semmoinen fiilis. Uudet pelaajat tullut täksi vuodeksi, niin päässyt heti nopeasti kiinni. Ehkä sekin näyttää sen, niin kuin mitä tässä valmennus hakee, niin on otettu nopeasti koppia siitä ja saatu siirrettyä hyvin tuonne kentälle. Hyvä fiilinki tietenkin, ja koitetaan pitää se samanlaisena. Tänään sitten sporttiillalla Hakametsässä vastassa, minkälaista matsia on lupa odottaa? No, koitetaan pitää sama fiilinki yllä, tiukka peli tulee. Sporttia vastaan on ollut semmoisia jänniä pelejä. Täällä on ollut vähän maalisia, siellä on ollut niin kuin monena vuonna tosi isomaalisia, että jos pitäisi veikata, niin vähän maalista veikkaisin, mutta semmoisia hienoja pelejä aina sattuu ja tapahtuu kaikennäköistä. Ei mitään kirjoista, tsemppiä peliä, 1000 kohti. Kyllä, sinne mennään.